Aloitin keväällä 2016 tekemään linnunpönttöjä ja muita asuntoja Miljoonan linnunpönttöjä -kampanjan innoittamana. Mä haaveilen siitä, että mä pysyn aina yrittelijänä. Se on välillä raskasta ja vaikeeta, mutta se myös antaa tosi paljon. Niemistön koulun nuori yrittäjä oli kilpailu, johon me pop-up-valinnaisaineissa keskityttiin. Eli oppilaat suunnitteli tuotteen alakoulun oppilaille. No mä haluaisin siitä, että mulla olisi isompana joku oma yritys tai joku kahvila, jota mä pitäisin, niin se olisi aika kiva. Jos mulla olisi isona oma yritys, jossa mä tekisin jotain kortteja. Uusepäällikön mööpeli valmistetaan huonekaluja mittatilaustöillä asiakkaiden toiveen mukaan. Sitten 8-vuotiaana päätettiin, että halutaan perustaa 4H-yritys 13-vuotiaana ja tässä sitä olla. Mun haaveena on pysyä ihan suomalaisena yrityksenä ja päästä ulkomaille myös markkinoimaan tuotteita. No yrittämisessä haaveilen tietenkin menestymisestä ja tuotteille laadukkuudesta, niin kuin se jo nyt on niin kuin päätavoitteena. Olen ollut perustamassa Rescue hävikkiruokapalvelua Seinäjoelle. Ja ajatuksena oli se, että ravintola saa myydä hävikkiruokaa ja tehdä vähän lisätienestiä. Mä oon aina tiennyt, että mä haluan joskus olla yrittäjä ja mä aion rakentaa sillä mun tulevaisuuden. No, yrityskielessä meillä on jokaisella oma rooli ja jokainen yrittää tehdä parhaansa niiden roolien mukaan, että me yritetään saada vähän oikeita tuntumaa, että minkälaista se oikea yrittäminen on. No mä haaveilen yrittämiseen liittyen siitä, että mä pystyisin joskus perustamaan oman yrityksen, joka menestyisi ihan kunnolla. Ja että mä pääsisin sen yrityksen kautta myymään jotain tuotetta tai palvelua. Me ollaan CIS ja me ollaan linkkinä yrittäjien ja opiskelijoiden välillä. Koitetaan saada opiskelijoille tuotua yrittäjämäisiä taitoja ja yrittäjämäistä ajattelua. Meidän tärkein tehtävä on luoda verkostoja yrittäjien ja opiskelijoiden välillä.